Jos kaikki, mä oon pakpäijäliät kysyvän koloni survivalia. Täällä on vähän ongelmia näillä jäpillä. Niillä ei riitä siemenet, niillä ei riitä tuo iron ore. Nuolia on ihan jees. Ja tosiaan mä keräsin omalla ajalleen vähän kiviä, että me saadaan vähän happeningiä, ettei tuu semmonen, että koko episodi menee siinä, että mä vaan kerään, niin kuin tähän asti no aika pitkälti koko aikaa myös siinä, että mä oon kerännyt. Mut joo, mun pitäis nyt keksiä, kun mähän puhuin siitä, että mä tekisin sen pikku kaupungin, niin mä ajattelin, että se tulisi tähän. About. Mut sit taas se näyttää omalla tavalla vähän tyhmältä, että tästä pitää kävellä läpi, mutta kun tää nyt on tässä keskellä, niin kaipa se pitää laittaa, että tästä mennään läpi sitten tänne pikku kaupungin osaan, niin ehkä mä en mene tästä näin. Noin, ei siinä ole tällainen, sit mun pitää tehdä. Eli Hommanderuksen nimi olisi, että mä rakennan tänne nyt niitä asuintaloja. Ja tehdään näiden olo mukavaksi. Ei tänne tule sellainen pienimuotoinen kaupunki. Tuossa keskustassa on katsokas kaikki nämä viljelytuotejutut, sun muut tärkeät hommat. Ja sitten täällä syrjemmällä on sitten se itse kaupunkiosuus. Noin. Ja sitten tähän tulee talot. Nää talot on kokonaan puuta, koska se on paljon, se on niinku kaikista halvin materiaali, niin sitä on niinku kaikista helpoin tehdä. Joten kivitaloja tulee olemaan tosi vähän. No, tässä on kahentönö. Te halusitte, että mä teen erillisiä taloja, joten mä teen erillisiä taloja. Plus, mä yritän koristella niistä suhkot hienoja, eli mä varmaan teen tähän jonkin sortin katon. Se näyttää todella korkealta. Au, mä tipahdin, mutta näin. Nyt se näyttää paljon paremmältä. Nyt metsin arvon työntekijät voi nukkua täällä heti, kun ne joskus tulee tänne nukkumaan. Pitää toivoa, että ne zombit tuu mun kimppuun, kun mä oon täällä, koska yhden niistä ikinä voi tietää, mitä ne keksii, kun ne näkee, että miittiä täällä ulkopuolellahan, jammi! Zombies, mä luotan, että ette syö mua. Minä luotan, ettei kukaan jäpät! Tuutte sitten tänne nukkumaan vai mitä teette tää? Tää on aika vaarallista niinku. Mä joudun ottaa varmaan jouskarin. Minun täytyy suojella teitä hengelläni. Minne olette? Oh! Okei. Okay. Nää on mun kimpussa itse asiassa täällä. This is not good! Tämä ei ole hyvä juttu. Mun piti rakentaa täällä rauhassa, mutta millä sinä rakennat? What? Okei, okay, toi seinämä oli liikaa tälle zombille. Onks se kunnossa zombi? Se tykkää ruohosta. Jaa, näin se oikein pehmeä ruoha. Tässä on hyvä nukkua. Aukkidoukki nukkuu hyvin. Hei hei, oli kiva tuntea. Mistä tuutte tälle alueelle? Okei, ne on oikeesti mun kimpus täällä. Hetkonen. Kuoliko täältä? Hei! Okei, ne voi sittenkin tuoda tappamaan mun näitä farmaajia. Minä en tiennyt, koska ne ei ole ikinä ennen hyökännyt mun farmaajien kimppuun, mutta no. Hyvä tietää nyt, että ne voi tehdä noin. Mä enkö ymmärrä, miksi ne kaksi tanelia tuli tänne nukkumaan. Päivä valkene, joo, pelasta minun nahkani. Minä menetin juuri työläisiä kaksi kappaletta, kun zombi meni riehumaan kesken heidän uniensa. Mun rankan työntekijät on kauneusunilla, että zombi menee se syömään mun polosia. No, kaikki zombit kuoli. Mä tiedän siitä, koska linnunlaulu meinaa aamua. Aamu meinaa aurinkoa. Aurinko meinaa zombien kuolemista. Ja mitähän muuta hauskaa mä vielä sanoisin tähän aamuun liittyen. Noin ja noin. Söpöjä, tönöjä ja sitten nämä pensasaidat. Laitetaan nekin kuntoon täällä. Pitää näillä katsos pensasaidat olla, koska sitten näillä on oikein söpöt pihat. Ja söpöt pihat meinaa sitä, että työntekijät viihtyy. Mä en halua mun työntekijöille mitään muuta kuin viihtyvyyttä, joten he saavat söpöt pihat. Noin, tää alkaa näyttää kotoisalta tämmöiseltä pikkukylältä. Tästä tulee tällainen risteysalue tässä näin. Eli toisaalta täältä mennään niin kuin näihin eri
suuntiin. Tästä tulee valtava kaupunki toisin sanoen. Ei toisin sanoen, tää on keskikohta ja yleensä linnoissa keskikohdassa on joku suihkulähde tai joku vastaava, mutta tää ei nyt ole semmoinen perinteinen linna, joten tähän ei tule suihkulähdettä. Tähän tulee jotain aivan muuta. Auts, kun on kirkasta, ottaa silmiä kipeää. Ouch, ouch, ouch. Mä mietin, että voisin tehdä tänne jonkun puskarakennelman tänne keskelle. Ei noin, tämä alkaa pikkuhiljaa näyttää jo joltain, tämä metsin veistos. Jotkut, jotka on hyviä arvaamaan, arvaa jo nytten, mikä tästä on tulossa. Jotkut arvaa sitten vasta, kun tää on valmis. Noin, mun pitää ruveta purkamaan tätä. Ei noin, noin. Hei joo, ja sitten mennään alas täältä. Pian tekin näette, kaikki jotka ei ymmärtänyt mikä siitä tuli, niin näette mikä siitä tuli. Tadaa! Siitä tuli sydän! Ja mä mietin sitä, että olisiko pystyt tekemään sen näillä? Mitä nää ikinä onkaan? Mitä nää on? Ooo, tää on vielä hienomman näköistä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yto, kaato, koto, neeto. Mulla riittää just! Oi oi, minne se meni? Kaikki näki, että mulla oli yksi havunpala tossa. Mihin se meni? What? Mulla oli yksi havunpala ja se katosi, kun tuhka tuulee. Missä on kuusia? Ei, lähimmät kuuset on tuolla. Mun pitää hakea lisää kuusia, koska mun viimeinen havu, joka olisi ollut just... Niin se katosi. Ja mihin tuo katosi? Oi, hello zombies. Teitä ei täällä nyt niinkään kaivata. Mene pois. Mä menen nyt hakemaan niitä havun niitä. Toivon, ettei noi katoa, kun tuhka tuulee jostain kumman syystä. Please, pitäkää paikka yllä. Metsi menee nyt hakemaan todella uhkarohkealla yrityksellä näitä havuja. Samaa voisi vähän iitata, kun ne kerää mun noita marjoja niin aktiivisesti. Näin, iitataan ja syödään HP täyteen ja todetaan, että zombies. Poop! Täällä on paljon zombeja. Mä en sano poop, eli kakkaa, vaan mä sanon poop. Se on ääni. Vähän niinku poop! Okei, ne pääsi läpi. No! Tai mä en tiedä, mitä ne tekee. Ne vissiin tuli taas sinne ulos nukkumaan. Oh my god. Oikeestiko ne on siellä sisällä? Nyt mun on pakko mennä toi takaisin, koska nähtävästi minun sotilaani eivät pysty pitämään zombeja aisoissa. Oliko se väärä hälytys? No se oli väärä hälytys. Ehkä mä vaan käännän selkäni kylmästi noille mun tyypeille ja totean, että aina voi tehdä niin sanotusti lisää työmiehiä. Joten... Mä menen nyt hakemaan ne mäntykuusen havut. Enkä välitä mistään edes siitä, vaikka mun koko valtakunta räjähtäisi mun selän takana. Ehkä silloin mä välittäisin, mutta nyt mä en jaksa välittää. Mä haluan niitä havuja. Kai, ne on tuolla ylhäällä. Ihan ylhäällä. Täällä on zombeja. Todella rauhallista, täällä on zombia täällä. Nää on toivon mukaan kuusia. Ei, ne ei näytä kuusilta. Hei, tuolla on yksi kuusi ehkä. Tuolla on kuusi! Minä tulen! I'm coming! Kivan väristä maata. Minä voisin ottaa tätäkin vähän mukaan. Mitä mä teen täällä maalla? Ei mitään. No niin, siinä on kuusi puu. Kerää. Otetaan samalla vähän tätä puuta. Otetaan tämän ison puun kuorta ja kaarnaa. Ja sitten mennään kotiin ja käsketään työmiehen tehdä vähän tummia lautoja. Pam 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 pam, nyt me voidaan, hei kattokaa, toihan näyttää ihan upealta toi metsin place tuolla. Älä kiit! Tosin mä en tiedä, toi keskellä oleva rakennelma, se ei nyt ehkä ihan miellytä ihan silmää, mutta whatever. Eli toisin sanoen mulla on kuollut nyt kuusi työmiestä yhteensä. Oh. Hello zombi, olet eksynyt väärään paikkaan väärään aikaan. Mun eteen ei kannata tulla, jos on zombi, koska minä kyllä listin. Se on kyllä jännää, että niitä kuoli kuusi, mutta silti noita töitä on vaan kolme. Ei kun niin joo, nyt mä tiedän, ne tais ne... Ai hello! Kaunis päivä tänään vähän uiskennella ja virkistäytyä ja... Piiloutua auringolta ja sitä rataa. Toivottavasti nautitte siellä veden pohjassa.
Ja tosiaan tässä pelissä ei, zombit ei osaa uida. No niin, lehdet, älkää karatko meitsiltä. Mulla on nyt 18 lehteä. No niin! Voilà, se on done! Ja sitten vähän lisäkoristeluja tänne. Tänne näin, että se näyttäisi tota... siltä, ettei se ihan leiju ilmassa, vaikka se tavallaan leijuu ilmassa. Tadaa! Siinä on metsin suojamuurit. Minun palvelijani eivät enää depaa yön aikana. Ainakaan toivon mukaan ne depaa, niin minä huudan kyllä hoosianna. Noin, tervetuloa uudelle alueelle. Täällä on tuota petejä. Tai no, en mä voi tervetuliattaa teitä vielä, koska teitä ei ole ketään, joka tänne tulisi. Näin, tässä on tää minimökki jollekin, joka tykkää pikkumökkeilystä. Musta alkaa tuntua siltä, että nämä talot menee nyt liian lähekkäin, ei näin lähelle. Hetkonen, noita työmiehiä tulee tännekin nukkumaan. Miksi? Mikä vika niissä edellisissä mökeissä on? Miksi tuette tänne? Täällä on vaara. Tai en mä tiedä, onko täällä vaarallista enää. Aiemmin täällä on vaarallista. Zombi, miten sä pääsit tänne? Mitä ihmettä se heräs täällä? Eli toisin sanoen, mä tarvitsen noita ampujia kaikkialle. Kiva. Enempää zombeja täällä ei ole. Voisi laittaa vaikka valoa tänne, jos se jotenkin vaikuttaa siihen edes spavnaamiseen. Minä en haluta zombileissureita tänne näin. Nope. Ei zombies. No zombies. Tehän niin. Oikein mukava pikku tönö. Tai mä en tiedä, onko tää pikku tönö, mutta tönö nyt kuitenkin. What? Mit? Miksi sä raahaat sen sun kaveria siellä? Entäs ei halua tulla? Näytti vähän siltä, että sä haluat tulla, kun sä joudut raahaamaan sitä. Taas siellä raataa zombia. Toi näyttää niin rahalta. Miksi ne pakottaa kaverit? Joo, nyt mennään syömään. Tule. Me pakotamme sinua. Sinä et saa päättää itse mistään, Taneli. Joo, niin jätän, tyhjä alue. Niin mä ajattelin, että mä täytän sen tällaisella... koristeella. Harmittain ei saa vettä mitenkään. Tois kuuli laittaa vettä tänne silleen, että täällä on joku tämmöinen vesikoriste ja tälleen, mutta nyt sitten se vaikein osuus. Pitäisi saada tänne nää lattiat ja tehdä nää tönöt valmiiksi. Oi, tässä voi mennä jonkun aikaa. No niin, ne tiet on valmiit ja sitten nämä talot. Ja tässä voi mennä jonkun aikaa näiden talojen kanssa. No niin, jokainen tönö on nyt tehtynä täällä. Tästä tuli todella tällainen, miten sanois, täällä oikein näe enää mihinkään mitään, mutta tällaisia taloja tuli nyt tehtyä. Tää on aika mainio tällainen kiipeilytorni tää mun koristelma samalla. Mut joo, mulla tosiaan mä menetin 6 kolonistia. Mä enkä muista mihin se yksi. Mä muistan vain, että 2 kuoli, mutta niitä kuoli 6. I don't know, mihin ne kuoli, mutta johonkin ne rippande ja se... Hetkonen, täällä ei ole kattoa. Ihan hyvä, että mulla on tollainen täystystunne, koska yhdestä talosta jotenkin jäi katto kokonaan pois. No, asia korjattu. Ja sitten ei pitäisi vallettaa sängyt sun muut ja... mä varmaan omalla ajalla koristelen näitä, koska ne on aika... mitä sanois? Sukat tylsän näköisiä, että mä koristelen näitä omalla ajallani ja sitten näytän teille millään tästä tuli. Ja tosiaan mä laitan näin kaikki nää pensasaidakin vielä ja mä melkein pääsin tänne muurille tästä. Mut joo. Ja tonne tosiaan, mä haluan tonne vettä. Miten mä saan tonne vettä? Mua rupes nyt kiinnostamaan. Vettä. Minun vallihautaani vettä. Hei, täällä on vähän vettä. Entäs mä kaivan täältä sen tunnelin, saanko mä tänne vettä? Noin. Come. Vettä elämään. Kyllä vain, mä saan vettä tänne. Mitä mä pääsen? Ei kun niin, mä pääsen täältä ylös. Onpas kirkasta. Mut joo, mun vallihauta täyttyy nyt vedellä. Perfekto, mitä mä pääsen täältä takaisin mun alueelleni. Oh my, täältä näin. On se vaikeaa päästä omaan kotiin, kun on tällaiset viritelmät joka puolella. Noin. Onko tää sitten tapahtunut jotain muuta happeningiä? Ei, näyttäisi olevan. Kaikki, että se on reilassa. Mun pitää vaan nää sängyt jossain vaiheessa tuhota ja tehdä tästä vähän kotoisampi. Ja tosiaan, tästä talosta mä puhuin. Tästä tulee jotain muuta kuin nukkumapaikka aika lailla. Koska toi näyttää vähän omaperäiseltä, joten mä teen sitä vähän hienomman näköisen.
Ainakin mun silmissä mun suunnitelma on hieno, joten eikö sitä tuu hieno. Noita tulee lisää ja kaikkea tulee lisää. Se linnakin tulee joskus tonne veden päälle ja... Joo. Semmosta. Mä oon tyytyväinen tähän tulokseen, että mä sain tonne tehtyä tota pikkukaupunkia. Sitä tulee varmaan vielä isompi. Tai sit mun pitää tehdä jotain maanalaisia taloja noille tai jotain muuta yhtä crazyä. Et saa nähdä, millainen tosta tulee vielä tulemaan. Varmaan aika hullu. Koska mä haluan tehdä semmosen hienon näköisen. Mä haluan tehdä semmoista, että sänky. Mä haluan tehdä niinku, mä haluan tehdä realistisen näköistä. You know what I mean? Mutta tää kuitenkin on tästä tältä erää tää jakso ja meitsi kuvaa taas viikon päästä lisää, koska meitsi on viikon töissä. Pipo viikko, wuhuu! Mut joo. Muistakaa se mötti näppulaiset uuskanavain hello ja tervetuloa. Muistakaa tilata, mennään taas ensi videossa episodissa. Moikka!